No niin, elikkä siis tosiaankin tämä on vitosjakso, tää Pokemon Emeraldia. Onko se? Okei. No, kyllä. Ja toivottavasti mun ääni kuuluu, koska peliääni on erittäin hiljaiselle laitettu. Mä en kuuntele melkein yhtään. Mut se nyt ei haittaa, koska sieltä ei kuulu, niin sieltä ei kuulu tässäkään. Niin ei se sit haittaa. Ja sitten on nyt 3 päivää, kun mä viimeksi tehtiin jaksoa, että mä en edes muista ihan nyt mihin kohtaan me oltiin. Mutta se mä taas muistin. Me tarvittiin viime jaksossa just voittaa se Roxanne, eli se ensimmäinen salijohtaja. Tää on aika tyyppimässä, pitäisiköhän mä lähteä tästä pakoon, ja mä lähden pois. Siis mä vaihan tähän noin täältä lentoon. Pääsin tuossa läpi. Voi vitsi. Mä en tiedä mitä mä todellakaan pitäis puhua. Toivottavasti tämä nyt ei oo mikään ihan hirveen tylsä katsoa, kun Kerro mitä sit. mitä? Kerro mitä sä teet. No tässä just tein idioottivalinnan, nimittäin laitoin lentoon kärkeen ruutuotella just ylipohjamia. Sitten piti painaa tahti, mutta mä painoin sitten Mr. Limalla, mutta kai sekin kelpaa. Tosiaankin jos joku ihmettelee, että miksi mun ääni kuulostaa tämmöseltä vastaheränneeltä, niin mä oon vastaherännyt, koska mä heräsin just jotain 10 tai 20 minuuttia sitten. Mä oon mikkiä lähemmäs. No. Sieltä tulee vaan lisää keinoja. No, ei keudutte. Mä en tiedä, että minkä pituinen tässä videossa pitäisi tulla, koska vaikka siellä mun Catbox-kanavalla, niin siellä se uusi video, niin se kesti 34 minuuttia, että mä en ihan tämmöstä sitä, jos tätä halua selasseiksi. Nyt keksin oikein termiin, vaikka ei toikaan mitään ihan oikein termiin. Tarpeeksi. Enpä saa juosta. Tämä on kiva. Tosiaankin tuolla Puolassa niin meitä ottaa yksi Team Aqualainen. Mä en tiedä, että onko se niinku tarkoitus esittää sitä samaa, mikä me tavattiin jo siellä metsässä, vai onko se vaan niinku uusi sellainen. Mutta joka tapauksessa ne kummatkin taitaa halua niinku samaa juttua, ne kolmit. Mutta siis kohta me päästään syksään niitä ympäri luolaa. Ja sitten kun me lähtee karkuun, niin sitten me päästäänkin ensi paikkaan. Ja me luultavasti lopetellaan jakso siihen, että mihin me lopetetaan sitä? Vaikka siihen kun päästään ensi kaupunkiin. Niin se on kuitenkin hetki aikaa. Tai katsotaan sitten minkä verran tätä on mennyt. Tässä on tämä Aqualainen ja tämä meidän pitää tässä sitten piestä. Aika siisti toi kun on laitoin merkki tällä lailla. Tuolla on Pocheena, joka on siis aika iso levenne. Käyn tätä ja sakkalassa. Tää on vähän tylsää ilman ääniä, mä tiedän sen. Mutta jos jotain haittaa se, että me koko ajan jauhetaan siitä, niin yrittäkää kestää, koska se ärsyttää mua niin paljon.
Tos niinku, kyllähän mä oon tähän saanut äänet toimimaan, mutta silloin ne äänet on niin kovalla pakosti, että niitä ei saa vaikka nyt laittaisikin hiljemmalle, että ne on niinku ihan jollain yhdellä. Ja silti ne kuuluu niin kovaa, että mun oma ääni ei erotu sieltä joukosta. Niin ei tää silloin enää ole mikään leskeä, silloin taas enemmänkin niinku Fabro, tai miten ikinä sanotaan, koska se on ihan väärin, mutta Boutrout, niin. Toi sanoi, että se on antanut ton ihme Devon kurssit takas ja sitten kyllä toinen papparainen, että kiitos kun pelasit piikoni. Aika erikoisen nimen antanut. Niinku Peeko. Mikä nimi? Okei joo. Tuossa mä just, että siellä on laiva tuolla mä kävin siellä Petoworksitissä, jossa me oltiin jonkin aikaa sitten. Niin sitten siellä se voi puskata meidät sinne ensi kaupunkiin, mutta ootas kausella mennyt. Mä menin vasta 6 minaa. Mä kyllä myös tätä tehdään vielä jonkin verran pidempään. Mä menin 6 minaa sitä vielä puhua. En tiedä miksi me koko ajan vaan jäätiin tappamaan yhtä uismukia, mutta nyt me tehtiin se. Ja nyt me pakenemme enää ja noin jaksa tappaa, kun en osaa ekstra. Niin. Tos me nyt ei ihan jopa ikisen kultaan kanssa ruveta tappelemaan Pokemonia. Vois mennä tosta ruossella tosi sneakissä, että kukaan ei huomaa, mutta ei kun joku 5 minuuttia. Miksi painoin Zetaa sillä tavalla? Kelkoin mukavaa. Mä en näe teistä niin rauhalla. Miksi noita pitää koko ajan tulla? Nyt tulisin tää Teiluun, mutta tosin meillä on jo Teilua. Se on 2 kertaa parempi leveys, niin eipä viikosta. Me ei ole vasta hakattu tuolla tyyppiä vai? Kyllä, näin se on. Kyllä, se on. Mutta Yhtä helvettiä. no joo, tää koko route on yhtä helvettiä. On kyllä aivan totta. Tonneksi meillä on lento, nimittäin se hittaa aivan kivasti täällä Pekillä. Et lähtä sitä parannusta. Tuolla on muuten hyvää niinku mä en muista sen niinku kielistä sanaa. Ability, niin, koska siis sillä on sellainen kuin Apex Pore, että jos tuohon lyö fyysisen iskuan, niin siitä saattaa joutua joko paralyysiin, sleepiin tai poisoniin. Joo, kyllä me selviää varmaan tää matka. Ilman, että välttämättä villeä Pokemonia. Ja muuten niin me saatetaan alkaa tekee sitten tällaisesta kuin Minecraft Hunger Games. Ei me kyllä aleta tekee. Ainakaan niinku lähitulevaisuudessa, koska ekanakin mulla ei olisi vielä koneella Minecraftia. Kyllä Ja se saa tästä. niin no, mä en ainakaan osaa. Me ollaan koettu se pari kertaa ja se on vähän paskunut meidän päälle se sivusto ja se on hehehe. Riippuu vähän mistä valtaa. No, me oltiin ihan siellä Minecraftin niinku pääsivuilla ja sieltä kokeiltiin, niin ei se ole. Sitä sieltä osteta. Kyllä siellä vaan oli download ja sellainen, että sen voi varata. Se ei kusettaa. Mä oon koko ajan sanonut. Älä usko. Sä sanoit, että sä et ole itekään varannut koskaan Minecraftia. Siis mun isoveli on varannut, mutta Niin, mä saan nähdä kun se on mennyt sinne keskisivuille maailleen. Pyrkyle, sit se vaan yrittää lataa sitä sanoo. okei.
Niin, nyt voidaan vähän kertoa tästä pelistä, eikä mahdollista. Mä oon nyt koko tämän aikaisemman jakson kertonut tästä pelistä, joten kyllä me voidaan nyt jotain tästä kertoa, mutta ei me ääntele tästä pelistä. Mutta siis toi antoi meille tommosen kirjeen, joka meidän pitää viedä ton pojalle. Ja sen nimi on Steven, niin kuin minunkin. Jee, löysin itseni pelistä. Niin. Sitten. Niin. Elikkä siis ei mun isä kyllä hirveästi tuolta näytä. No ihan sama, eikä sen nimi ole Kivi. Mutta nytten meidän sit pitää mennä tonne Dewford Islandille, eiku Dewford Towniin. Niin se meni. Ja sieltä me sitten kivasti löydämme yhdestä luolasta minut. Eiku on se minä. Toivottavasti on minä. Niin hei, tää tyyppi, tää toi tässä sanomaan normaalisen jutun, että eiku toi vaan antanut, että ei sitten kerta sulle mitään. Mut siis että jos joku niinku saa sieltä yhdessä paikkaa tän mikä se nyt on, siis fossiilin, niin sun pitää tulla tänne näin ja sitten puhuu yhdelle tommoselle professorille. Sitten se sanoo, että joo, että mä voin muuttaa sun fossiilin Pokemoniksi. Ja sitten kun sä menet hetkeksi tohon ulos ja tuut takas, niin sitten se antaa sulle sieltä Pokemonin. Ja se on joko tää miksi mä en muista niiden nimiä. No, toinen on Lilep ja sitten sen Cradilin alempi muoto just on se. Varmaan on alempaa muotoa, mä en muista minkä niminen se oli. Mutta Lilepin mä muistan. Onko meitä sattunut hirveästi? Ei. No, se tosiaankin tässä on tämä meidän rivalimme, jonka joko pystyy kiertämään, eiku oota. Mitä? Mun mielestä en pysty kiertämään. Toi vaan antaa meille ton puhelinnumeron. Ja sitten toi vissiinkin, niin me saadaan tuolta kanssa. Mä en edes kattonut, että sitä pitääkö otella vai ei, mutta mä vaan aloitin ottaa, joten nyt mä tapelaan noilla. Toi aloittaa Wingulilla. No, ihan perusleveli. Voimme vaan tällä voidaan toi Wingul, niin me ollaan voittu täällä, koska ton toka Pokemon on se Crowley, eiku Trico. Ja ne heitellään ilmassa jonnekin spagettivuorille tällä. Mitä vitsi? Ei sä tiedä, spagettivuorot on olemassa. Katsojat, laittakaa kommenttiin, että oletteko samaa mieltä kanssa. Onko spagettivuorot olemassa? Nyt mä käyn mikkitäkkeen. Voi vitsi, miksi aina kaikki vastustajat osuu ton Supersonicilla? Mä en osu koskaan. Mikä ihme kirous mulla? Mä oon palteraanttinen. 13 minuuttia. Melkein 14. Lopetellaan tää vaikka sitten sinne päästään, koska kyllä semmonen 16 minuutin video on ihan sopiva mun mielestä. Nyt jos siellä, tää oppii Wingitäkin, niin nyt jos siellä videossa näkyy, että on 3 tuntia kestävä, niin ei voi mitään. Ei sattuu käymään. Se luultavasti sitten koko loppujakso on mustaa ruutua, kun me peilattiin tää kuvaus. Kaikki. Tää on helppo, koska meillä on toi Wing Attack, niin me saadaan toivottavasti toi yhdellä alas. Lähteekö? Lähteekö? Mikä siihen? Lähteekö? Noin, no me ollaan konfissa, ei tietenkään lähde. Lähteekö? Ei. Voi vitsi. Haista paskoja. Fuck you! Niin, nyt siitä ainakin lähtee henki. Onko se sun mielestä hyvä vai huono asia, että koko ajan lähtee henki? Hyvä. Okei. Mä en tiedä, pitääkö suolastua vai olla iloinen.
Painoin iloinen. Nyt toimii ei osata siitä tehdä lyksiä ja täällä ja tuhkuja. Kyllä. Nyt on painava potilaan. Jos me kehitellään meidän Mr. Lima. Olen taitava. Siis kokonaan. Me kehitellään Mr. Lima. Ei me nyt jäädä minnekään puskaa treenaamaan, mutta siis että me ollaan se kärkeä ja treenataan sen niin pitkään. Ai niin, näitä me ei olla hakattu. Näitä kaikki. Joo, no ei me hakata nytkään. Ei me sellainen tarvita leveliä, sellainen tarvittais, mutta tää on vähän jännempää, kun ei olla hirveän niinku ylilevelinen masteri. Se, että me oltais ihan mestareita tässä pelissä, niin se on ehkä vähän väärä kuvitelma. Koska kyllä mä nyt on ihan niin kilpo, että mä osaan tehdä tässä pelissä kaikkea ja tiedon, miten se edetään, mutta en mä silti niinku tiedä, että vois mä kutsua itseäni mitenkään, että joo, mä tiedän jokaisen kombon ja kaikki semmoset ihmeelliset oikein sellaista. Mutta kyllä mä nyt niinku luultavasti tiedän Pokemonista kaiken sen niinku, että pääsee peliin helposti läpi ja semmoinen. Ja katsokaa mun rauhallisesti kuuluvinen liikkuu vedellä. Helvetti. Nyt näkään meillä joku soitti ja laiva pysähtyy. Ja toi sana Olen Turussa käynyt vähän kännissä. no vähän sitä hivutusta. What the? Nyt me jatkamme matkaa. Terve. Jos me saatiin nyt ton meidän isän puhelinnumero, se soitti meille just äsken. Ja täällä me ollaan Newport Town. Tämä on erittäin mukava paikka. Täältä me saamme erittäin hyviä tiimijäseniä. Mutta, tarkistanpas vielä. Mutta se saa jäädä ensi jaksoon, kuulkaas pojat. En tiedä milloin ensi jakso tulee, mutta nyt tämä kyllä loppuu tähän. Ja siis 5. jakso. Ollaan jo niin pitkällä. No, pitkällä 5 jaksoa. Ei mitään hirveä pitkällä, mutta kuitenkin. Nyt tähän loppuun vielä tämmönen hirveä niinku korvien tukomin. Fille. Save game on slot Browser 8. Ja sitten sen jälkeen tämä jakso taisi olla erittäin hyvin tässä. Moikka! Odotellessa kuudesosaa, niin syökää pennaa ja olkaa hiljaa.